saattaa olla Wailing Woods vaan. No ei, se on moisti vaan. Onko Flashback uudestaan? Flashback. Joo, mennään Flashbackeriin. Mikaan ei suoritus viime kerralla. Hyvä käytäntö. Tulee huono peli, niin menee Flash Factoryin. Kyllä me itseasiassa yllätään tuolla. Kenties ase katon. Tyhjää olis taas. Ah, täällä on joku. Samara, tää on mun luona. Missä ei tosta ole ase? Missä sapauksessa oot? Oh, mua ampataan. Mä oon niinku täällä ihan sulla ajalla. Mä tulin sisään. Silloin oli vissi joku pisla sillä toisella. Okei. Kyllä! Näin se menee. Tästä se alkaa. Kyllä. 5 panosta. Tässä on muuta näitä vihreitä laatikoita, näissä saa panoksia. No. Oota, mä vaan heitän sun noin. Mitä hittoa? Oota, mä heitän sun kivääripaukut. Oh, en heitäkään, tässä on kivääri. Tää on muuten hitosti ammuksia. Tää saattaa olla yksi jatkaa. Vai oliks se yksi? Kun se ei kuoli suoraan, eikö? Ei kuollu suoraan. Ah, okei. Okay. En tiedä, kuoliko se vielä. No, mun tuli, että se explodes, mutta mulla ei tullut erikseen downi-viestiin. Mä downasin sen. Ah, okei, okay, eli mä vaan lopetin se, sen. Se ei oo kuollut, okei. Okay. Eli siinä saattaa olla kaveri täällä. Joo. Nää olla ekstra varmaan. Mä olin silleen tässä. Meina, oliks täällä ylimääräisiä? Ei. Ei ollut ylimääräisiä askeleita, että voit sit mennä. Ups. Voit sä lännestä jotain? Ikään kuin siellä paukkuis. Taas. Vähän kauan. Onko sinulla muuten mitään lääkintäkappeita? Ei. Mä voisin heittää sinun laastareita. Jos pysäydyt hetken. Joo, koittaa. Oh, täällä on arkku. Katsotaan sen jälkeen. Olisiko kenties meidän yllä? Tai tässä? What? Tuli putki. Ei joo, sota. Oh. Minun. Oota, mä heitän sun 10 laastaria. What? Jaha, se oli mun skari. Sulla oli chanssi ryöstä se.
Mitä se olisi yhä paljon tapa? No, menikö se kenties karkuun? No sen fiksumpaa hypoteesia keksitään. Meillä on aika pitkä matka. Ah, no. Me sit pitää mennä liikkeelle. Toi on muuten tosi pitkä matka. Onneksi meillä on toi 10 laastaria. Sitä punainen merkin sinne. Nyt se menopeli olisi hyvä. Nyt se olisi aika kätevä. Hitto, tossa on arkku. Banaani. Panoksia löyty. Hyvä. Mä voin jakaa niitä sit, kun päästään rajalle. Joo. Paljon sulla on kiväripakkuja? 11. Joo. Toi riittää sun 50. Onneks panokset ei vielä tuota painoa tässä? Joo, se on hyvä. Tää reppusysteemi tai tää inventarisysteemi on ok, vaikka tämä on rajoitettu, mutta selkeä. Pitäisikö mennä tuohon tuossa oikealla tämmönen kukkula? Olisiko se kova sana? Kerät hyvää puuta siellä. Tosiaan ne panokset. Mä heitän tää kuusen viereen. Ei mitään, ei mitään. Pitää jatkaa juoksua vaan. Pleasant Parkkiin päin. Ei oo mitään vai? Tuo on melkein 200 puuta, eikö se riitä? Jaha. Se on tämmönen loot-leikki. Arkut on ainakin kynitty jo.
huutava Fedora on eliminoitu. Mietis sitä. Onko siellä mitään? No, tai joo, mutta katsotaan, onko se järkeä. Kuten? Onko se mediumi? Se on vähän kivää. Joo, vastaava. Rajakin on myös pieneksi. Tiktak, tiktak. Mennäänkö tästä kaupungin läpi vai? No me ollaan tässä vieressä, voidaan yhtä lailla ajaa läpi. Voitko tutkia tätä? Tää on todennäköisesti kynitty ihan. Tää on panokset viety. Mikä on tiiliskiveä vai? Hei, sinun panokset! Eikö panokset? Raja muuten lähestyy, se on tosiaan perään. Pääseksä? Joo. Okei. Okay. Nyt jää kyllä yhdenkin silti jotain jo siihen. Mitä? Taida silti jää hetkeksi tuon rajan ulkopuolelle. Pienestä toki. Ai. Ehkä niki, ehkä ei. En mä nyt tiedä. Tuntuu, että sulla oli tilanne hallussa. Kertaaks täältä vasenta reunaa tän rajaa? Siis toi raja piir... Joo, joo, tehdään niin. Otetaan lähestyä tota endgamea. Laukauksia. Onko kenties pohjoisesta? Joo. Kivääri poikki. Pikku telineet rakennet. Aa, kato, pitäisikö hyödyntää? Mm. Venä, me voitais... Mä voisin rakentaa. Mä oon melkein sen vuoren löytyy, kun on sattua, että telineet onnissa. Täällä on käytetty, joo. Joo, tossa rakennelmassa on kans telineet. Mm. Hei, kukkulan päällä, kukkulan päällä! Juu. Silloin snippaa, varo. Mä kierrän oikealta. Satto perä. Puulta kantosa. Niin on heitin, niin on heitin. Mä heitän käkri. Kuoli. Molemmat. Juu. Uitte. Mitä helkkari? Haluatko granaatti heittimä? No, joo. Mulla on 135 liipa panosta. Ja täällä on medkitti kans täällä päällä. Täällä on ihan törkeä märkä moi! Raja lähestyy. Mennään noihin puhiin suojaan, sit tää pientä inventaarioa. Musta tuntuu, että saiko se medkitin mulle? Joo. Okei, hyvä. Hiilataan näitte puitte lähellä. Mä heitän sun, otitko sen granaatin heittämään? Juu. Mä oon heitän sun pateihin. Siin. Thanks. Hyvin hoidettu toi. Joo, siis
eikö säkin, kai säkin nyt jotain teit. Tai tarhaa. Kyllä sinä osuin, mä olisin aika loweissa. Joo, käkrit on hito hyviä tässä, kun sä pystyt, mut mä pystyn spämmiin. Tää on tosi hyvä. Vaikka heittää, kyllä. Joo, pitää tähtää tosi ylös. No, kato, tulee yöaika. Joo. Nois näetkö noin muuten noi puskat tuolla Southeastis? Noi joo. Kaksi, noi tommosissa puskissa on usein pelaajia sisällä. Et niitä kandee varoa. Hei, mä näen itseasiassa. Puskan sisällä jätkä. Mistä toi tulee? Ai se olit sinä. Minä. Mistä toi tulee? Tietenkin se vaan. Sauna keksää se. Joo, se meni suoraan downiin. Mä tein 105 lämää. Kyllä se sinne kuolee. Onks siellä? En mä tää testaa. Tää testaa puskiin. Haluatko vaikuttaa, että kannattaa? Me ollaan niin lähellä tätä rajaa, että me voidaan venää ihan hyvin, ei meidän tarvi liikkua. Ja me otan toisen suojaan. Okei. Okay. Mä toivon, että sitä jätkää ei ressata. Jaa, joku kuoli. No mäkin tuun sitten jäpeen. Onks sulla... Oh, mulla on 500 metallia! Mehän voidaan tehdä pieni bunkkeri täällä. Mitäs veikkaat? Jep. Mä aloitan. Tää on hyvä. Joo, mä aloitan. Laitan sekki. Tää... Mitä maasto ei nyt anna minun... Se niinku... Ootas, jos mä rakennan oki tähän. Hyvä, portaat. Oota, mä voin editoida noin seinät, mä heitän ikkunat niin. Se ei anna mun editoida noit. Menee tuolla iistissä. Iistissä, okei. Okay. Puuta kans suoraan. Mä just näin, se meni suojaan. Sitä ammutti tuolta vähän vasempaa. Se ei yllä sinne. Mut se yltää noihin taloihin. Musta tuntuu, että noissa taloissa on porukkaa. Okei, säästä vaan panoksia. Joo. Vitsit, siellä on porukkaa. Paukut ladattu. Laukaus. Jaa, Southeast. Joo. Silloin snipa. Nice. Meillä on 50 sekkaa. Tuo toi taloryhmä tuolla. Northeastis, haluatko sä lähestyä sitä? Meillä on vaan yksi squadi, tai yksi toinen squadi jäljellä. Mä voin rakentaa seiniä, jos tulee. Tässä kivi on luo, mä heitän tähän. Onnoksia. Hei, tässä tuu! Pakko hiilaa. Tuu vaan. Hiilaa vielä. Mais. Seinän takan. Onko käkriä? Aidata.
NOIS! Nyt on Victory Royale! Sieltä se